Kaikille, ja tänään me kutsutaan uutuudetta tässä videossa Platelle kerran FIFA 21, ja tänään mennään avaamaan 81x25 packia, koska tosiaan tää on mun toinen käyttäjä, jolla mä en ole vieläkään tehnyt näitä, joten lähdetään avaamaan tää, ja sitten ehkä tehdään myös tässä videossa toi toi PL, eli Valioliiga Futis Player Picki, joka on täällä, niin mä tuun varmaan ehkä sen tekemään tässä videossa myös, eli se tullaan avaamaan myös, ja tämäkin tullaan, jos mä saan tosiaan tarpeeksi niin pelaajia tässä, eli 81 ratingin, niin se tarvii se tiimi, niin ainakin sen reitingisiäkin, jos aika paljon, mutta mä en tiedä, tuleeko, no, entä tuleeko mitään erikoista. Että lähdetään vaan omaan 81x25 packi. Let's go, toivottavasti täältä tulee joku tosi hyvä promokortti, aivan varmasti tulee. Jos ei tule promokorttia, niin sieltä sanotaanko, että olen aika pettynyt. Kyllä pakko tulla. Mä en oikein usko sitä, että ei tulisi. Joo, Volkautti se on, ja sieltä tulee, onks tää, mikä tää on, en mä varma. Tää on Laporte, eli tää on tää Rule Breakers, kyllä. Ei oo mikään kahden iso reitting, ei tän alla kyllä paljon mahu. Mutta no katsotaan mikä täällä on sitten. Mitä muita löytyy. Onko ketään hyvä? No Ciao Felix, tai onko tää hyvä kortti? The Kier. Okei, ei ollut. Okei, no. Ei oo kyllä kauhean hyvä. Tässä oli 1, 2, 3, 4. Tässä oli 4 volkautti. Okei, tää oli vähän huono kyllä. Ciao Felix, se on ihan ok, mutta se ei kyllä maksa mitään, mutta hyvin paljon 81, okei, tää oli kyllä aika huono päkki, sanotaanko näin. Liian, aika paljon 81 ja aika paljon 82 ja 83. Mutta kyllä me näillä pelaajilla saadaan se. Vai ehkä saadaanko edes. Kyllä mä uskon, koska mä sain myös jotain muitakin kortteja. Mä esimerkiksi sain se Adama Traoren sieltä, kun Objektivest saa Adama Traoren, niin sen mä sain myös. Niin senkin mä tuun käyttää tähän. Kyllä mä uskon, että mä saan toi PL Futis hommeli tehdyksi. Mutta tuolla myös tosiaan ne 85x10 päkki myös uudestaan saatavilla tietenkin, mutta mä en ehkä sitä halua. Mä en ole varma mitä tässä futis tässä PL Player Pickis voisi saada. Player Pick. Nyt on aika kova kortti ja nyt. Please, voisiko antaa, mä en tosiaan varmaan mitä voi saada. Tässä voi saada sairaasti paljon kortteja. Ei siis pelkästään mitä tuossa futisissa on, vaan myös ihan muitakin kortteja, mutta mä hausin tehdä semmoisen, että mä katsoin sen yksitellen, mutta te ette niinku tiedä, että katsoinko mä sen yksitellen vai en. Niin en mä sit ehkä jaksa tehdä sitä. Mutta lähetään vaan suoraan. Nyt please, on jotakin hyvää. Okei. Sieltä tuli Ferran Torres, joka ei oo kyllä paha. Ei todellakaan. Mä nopeasti käyn katsomaan Footbeanista, mikä on ton hinta, koska katso. Käydään tsekkaa, että minkä hintana se on. Ferran Torres, noin. Sen hinta on, no se on 150k, et ei se kyllä vörtti oo, sanotaanko näin, mutta on se näistä kai paras. Kyllä mä uskon sieltä. Otan Ferran Torres varsinkin myös ratingin vuoksi, eli ei mikään paras, mutta ihan hyvä kummiskin. Ratingi on ihan hyvä ja tälleen. Ja onko tää mitään muita? No 85x10 pakki, kuten sanoinkin, mä en kyllä usko, että mä saan sitä tehdyksi. Joten me ei sitä varmaan tehdä. Täällä ei varmaan oo mitään muuta, mitä tehdä. Ei oo varmaan. Vai tekisikö tämmösen futistiim ykkönen? Se tehdään vielä tämmönen yksi futistiim ykkönen. Vaikka tää ei oo kauhean vörtti, mä tiiän sen, mutta tehdään tää kummiskin. Onks tää loppuun? Ja joo. Lähetään avaamaan. Mä please, anna jotakin hyvää. Jotakin maittavaa. Totyä, kiitos. Joo, ei. Suores. Vaikka, no joo, suores vaan. Atal kaikille se voi saada myös. Ilman, että no, ei tää kyllä ollut vörtti yhtään, tai joku 30k arvonen, niin ei ollut vörtti, mutta ihan sama. Pistää toi vaan klubiin, ja me varmaan lopetetaan tää video tähän, eli kiitos kun katsoit tää video, muistakaa painaa, tykkää, sitten tätä kommentoida. Ei muuta, nää seuraava videon parissa, moikka, moi.